be on the floor. Hear what my eyes will see only you. Oh, they will end that crazy kick when we swing right away. I can hear the sounds of violence on the floor in the gates. Make me feel as only you. Tästä kuten minä lupasin, niin on luvassa upea argentiinalainen tango show, ja tangohan on erittäin suosittua ympäri maailmaa tällä hetkellä. Missä tahansa vähän matkustelee, niin kohtaa tangoa hyvinkin helposti maassa kuin maassa. Mutta tämä show on hieman erityinen, nimittäin tämä on hyvin teatraalinen, erittäin sensuaali, mutta myös erittäin kaunis show, joka varmasti jää vielä nauttimaan. So, ladies and gentlemen.
miracles tonight. Let's see the fantastic Marcos Ashara Tandre.